Mä herään aamulla yleensä 2-4 aikaa. Mä oon tottunut koko ikäni heräämään aika aikaiseen ja se sopii mun työrytmiin niin kuin paremmin, että mä teen aamupäivä voittoisesti ja pääsen sit iltasilla jo aikaisemmin tulemaan kotiin. Mä oon toisen polven autoyrittäjä. Mä oon ihan pienestä pojasta alkaen ollut tässä touhussa mukana ja nyt itse aktiivisena jo naftin 40 vuotta. Ensimmäinen hydraulinen nosturi meillä oli vuonna 70 isäukolla Fiskars-merkkinen, Fiskars tukkikurki, ja tämähän on niiden jälkeläisiä. Tekniikka on mua sydäntä lähellä aina ollut ja mä haluan tietää, että miksi jotain tapahtuu tai miksi joku juttu on. Mä haluan nosturilta nopeutta ja nopeuden lisäksi sen on oltava pehmonen ajaa. Ja tämän merkkisellä nosturilla me ollaan päästy hyviä tuloksia siitä, että on miellyttävä ajaa ja tässä minun käyttötehtävässä on erittäin nopea. Mä tykkään nosturilla lastaamisesta. Tässä tarvii mun ajatusmallin mukaan olla rytmitajua ja motoriikkaa tarvii olla ja sulla kun on hyvä fiilis, sulla on hyvä tuote, millä sä teet töitä, niin se on sä tanssisit täällä ohjaamossa tämän nosturin kanssa. On ollut onni päästä mukaan esittämään omia ideoita tehtaalle ja suunnitteluun ja aika paljon ajatuksia on kuunneltu ja ongelmatilanteessa on mukava asioida, kun sillä on tutut henkilöt ja ei tarvi arvuutella mistään, että kaikki pelaa hienosti. Lopputulema tällä hetkellä on ihan hyvä, mutta tähän ei saa jäädä makaamaan. Kehityksen pitää mennä eteenpäin koko ajan uutta, entistä parempaa, luotettavampaa, toimintavarmempaa. Niin sehän tässä suuntauksena on. Tämä on ollut mulle kutsumusammatti ihan pienestä pojasta alkaen. Mä nautin siitä, että jos tämä nosturi toimii kuin mun ajatuksen jatke, niin siitä mä saan sen kiksin tai tyydytyksen tähän hommaan, mikä saa jatkamaan mun tätä duunia.